Vanhassa arvokkaassa rakennuksessa Turun keskustassa sijaitsee liike nimeltä Aarteita ja Antiikkia. Kahdessa kerroksessa vallitsee kodikas ja arvokas tunnelma. Perheyrityksemme on sisustanut suomalaisia koteja yli 20 vuoden ajan antiikilla ja kauniilla sisustustavaroilla. Liikkeemme Turussa sijaitsee keskustan kauppiaskatu kolmosessa. Vilneessin myymälämme on avoinna tapahtumien mukaan kesäisin ja joulun aikaan idyllisessä ympäristössä Ruukin alueella. Tervetuloa! www.aarteitajaantiikkia.fi